Pyöräliitto on ollut yksi järjestö, mikä on ollut mukana uuden tieliikennelain valmistelussa. Minkälainen teidän rooli oli siinä? No mä oon vähän tuotu sinne taustamateriaaleja ja luonnollisesti kerrottu sitä, että mikä pyöräilijöiden näkemyksestä olisi tärkeitä asioita ottaa huomioon uudessa tieliikennelaissa ja mitkä ne kokemukset siellä tien päällä on, että miten laista voitaisiin tehdä parempi. No mitä kaikkea konkreettista sitten pyöräilyn näkökulmasta uuteen lakiin tulee? No konkreettisia näkyviä asioita on ehkä kaikkein selkeimpänä takavalo, pakko pyöräilijöille silloin, kun ajetaan hämärällä. Toinen on, että pyörän kuormaussäännökset vähän löysenee, eli nyt pystyy vähän paremmin näitä uudenlaisia tavarapyöriä käyttämään ihan laillisestikin. Eli esimerkiksi mulla itselleni on semmoinen tavarapyörä, johon sopii hyvin 3 lasta, ja nykylain näkökulmassa se ei olisi laillista, mutta uuden lain näkökulmassa se on sallittua, koska siinä on turvalliset paikat jokaiselle 3 lapselle. Sitten ne isot muutokset muuten tapahtuu oikeastaan enemmän sille infran puolelle ja vaikuttaa enemmän sinne tien pitäjään. Pyörätien jatkeen väistämissäännöt pysyy samana, mutta jatkossa aina kun on pyörätien jatke risteyksessä, niin sinne risteävälle kadulle pitää merkata se, että jos siellä ollaan väistämisvelvollisia. Sen lisäksi meille tulee pyöräkatu tällaisena uutena infratyyppinä. Näitä on toki jo tehty Joensuuhun ja Ouluun ja Helsinkiinkin on suunniteltu yksi pyöräkatu jo. Sitten sen lisäksi meille tulee myös se, että kaikki pyörätiet, jotka on kaksisuuntaisia, pitää erikseen merkata kaksisuuntaisiksi. Infra tulee selkeämmäksi. Se on tosi tärkeää, koska kuitenkin, jos mietitään sitä pyöräilijää arjessaan, niin hän tekee ne päätökset siinä liikenneympäristön perusteella. Ei meillä ole tuolla lakikirjaa liikkuessa, ja on hyvä muistaa, että pyörillä liikkuu paljon lapsia ja nuoria, jotka eivät välttämättä edes niitä sääntöjä tunnekaan. Eikä välttämättä tietenkään kaikki aikuisetkaan. Totta. Jaha, no sehän kävi kätevästi.